No niin, terve taas kaikille. Sonamer Happy Face täällä. Ensimmäinen video. Mä oon hakannut puuta. Sitten aloitustestistä sai vähän kamaa. Nyt mä oon aloittanut tässä taloa vähän. Mä otin kyllä vähän liian vähän tirttiä. Tuolla. Mulla on MC Finland Gamer tuolla. Oho. Mä en oo hetkeä pelannut tätä minä. Mulla on Hetkeen? Ei oo hetkeä. Sä et oo pelannut 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vuoteen. No en ookaan. Silloin kun sä synnyit. Ui, jumala, melkein tippui näistä rautista. Mä menen keittiöön. Voi edes sen. Oho. Mitä? Ui, zombi. Mä silleen sanoinkin XD-loolle mobiiliin. Haluatko olla tänne pois? Joo. Mä delaan. Ai melkein jo! Kala, easy. Eli helppo. Normaali, hard. Peaceful eli Eikö niin se on rauhallinen. peaceful? Niin siksi mä ajattelin, että sanoin sille XD-loolle. Mihin kaikki meni? Joo, Mä menin ainakin vessaan. Sitten kun mä saan Miakan, niin mä laitan mobit päälle. Oli. Elikkä mä voisin ruveta kertoa itsestäni. Mä oon poika. Niko, tässä sulle miakka. Haluatko sä turvaa? Ei vittu. Mä rupean tekemään haastevideoita. Niko, et uskalla. Oh. Eli joo, vähän tehdään taloa. Mä oon tehnyt, yrittää varmaan 6. kerta kun mä yritän kuvata, kun toi yksi on vähän häirinen. Subscribettäkää. Tää ei oo varmaan ihan symmetrinen kuitenkaan tää talo. Ihan sama. Tohon tulee oviaukko. Se ei. Tää menee ihan miten sattuu. Ihan sama en savetta. Mä en oikeesti osaa pelata enää. Oho. Ui. Tää vähän lagaa, koska bändikään. Mennään tänne ylhäälle. Oho. Ihkleipä. On kyllä erikoinen. Näytä. No hyi. Toi yksi haki leivää, missä on ketsuppia, majoneesia ja mitä muuta. Ei muuta. Ja toi on joku vitun ruisleipä. Tää on virolaista leipää. No hyi vittu. Et jos maistu. Ui vittu. Oho. Mä tipun. Käykää subscribettä MC Finland Gamer. Joo. On supii sulla muuta. 6 ainakin viimeksi kun mä katsoin eilen. Mä menen kattoon. Tästä tulee pikkupaska nobotalo. Vittu. 4 minä. Vittu, missä mun puhelu? Voi vittu, kun aina mä tipun. Vittu. Ei saata. Tää leipä on hyvä. No nyt se MC sanoi, että toi on hyvä toi leipä. No teetkö iltapalaksi? No siihen tuli nyt sikkunarakka. Se on ennen kuin mä menin kouluun tämmöstä. 2. Oikeesti miettikää leipää, missä on ketsuppia ja majoneesia. Nyt kun olisi webcami päällä, niin vois näyttää. Lataukset. Tänne saattaa jäädä pieni ikkuna-aukko. 2 puuta. Ei, mulla on 2 puuta enää. Mennään hakemaan. 6 tilaa. Ei oo muutakaan. Hankitaan puuta.
Siinä on puuta. Otetaan kirves. 36 minuuttia. Joo, mä rupean kohta lopettelemaan. Hakataan tää puu vielä. Mä teen crafting tablen ja seuraavassa osassa, tai no kolmannessa osassa mennään mainaamaan vähän sen. Kolmannessa. Koska toisessa osassa tehdään talo valmiin. Vois sen. Lopettuvatko suunnilleen? Joo, eli me ruvetaan kohta lopettelemaan. Mä en edes puuta. Mä sanoin, että ne tehdään lankuista. Ei kun niin joo. Muistatko miten shiftataan shifti ja sitten oikealla? Joo. Ai niin joo, tälleen joo. Noin. Crafting table saatiin hienoa uusi. Mikä saavut? Eiköhän ne ole. Joo, me ruvetaan lopettelemaan. Eli se oli MC Finland Gamer. Älä nyt saa oikeesti säädä. Nähdään seuraavassa osassa, joka on varmaan, seuraava video on varmaan vlogi. Eli se oli MC, ei MC, kun MR Happy Face ja se oli moro.